This video is a documentary about a random Finn. To end up in an unexpected corner of this country, we selected a street from Finland at random. And here we are now at Lautamiehen katu, Lahti, Finland, where for the first person to let me document their day. Kyllähän tämä on, mitä mä tänään elin, niin sutko tavallinen. Et liikuntaa aika paljon harrastan. Se on mulle niinku tärkeä juttu harrastuksena. Ja sitten mehän käytiin myös kirjastossa, niin kyllä sekin on tärkeä ollut aina tämä kirjasto. Se nyt valitettavasti jäi vähän keskeneräiseksi se lukeminen, mutta tämä oli tämmöinen rajatiedon kirja. Joskus vaan tulee näin kesällä luettua niin hitaasti kirjaa, että pitää palauttaa se ennen kuin sit on ehtinyt kokonaan lukeakaan sitä. Ainakaan rahasta enkä mistään tämmöisestä. Et ehkä se liittyy semmoiseen ihan pieniin asioihin, mahdollisimman pieniin asioihin. Ja ei tarvi niin kauheasti mitään ihmeellistä tapahtua. Ei tässä nyt, ehkä mä vähän kukkia kastelen tuossa. Taas vähän pitäisi kastella, kun noi vaatii noi parvekekukat, niin mitä sen kummempaa.